Eli toisella vuonna opiskellaan ja opetetaan, tehdään, lähinnä opetellaan kaluston käyttöä, perehdytään valaisuun, äänitekniikkaan ja muihin vastaaviin. Kolmantena vuonna siirrytään enemmän tuotannon suunnittelu, käsikirjoitus, ohjaus ja ilmaisuopintoihin. Eli siinä vaiheessa opiskelija siirtyy ikään kuin ohjelmapäälliköksi ja ottaa sitten vastuulleen näistä nuoremmista opiskelijoista koostuvan teknisen ryhmän. Neljäntenä vuonna me tarjotaan opiskelijoille mahdollisuutta suorittaa työharjoittelu osittain tai kokonaan koko tämän tuotanto-organisaation johtotehtävissä. Opiskelijat suunnittelee, tuottaa, toimittaa, tekee sisällöllisesti ja teknisesti kaiken. Tavoitteena oli ekalla tuotantokaudella kehittää formaatteja, jotka sopii internet-tv-tuotantoon ja sitten tämä live-lähetyskonsepti kokeilla eri inserttien pituuksia ja koko lähetyksen pituuksia. Ja formaatteja löytyikin ekan tuotantokauden aikana aika hyvin. Aktiivisimmat opiskelijat hommas silloin joko tuotantotyöpajatunteja ja vapaa-valintaisia opintoja tekemällä sitten sinne ohjelmaan. Aloitettiin myöskin roadshow-lähetykset, eli live-lähetysten tekeminen eri puolista. Lähdettiin pyytämään sitten ihan niin kuin luokkatöinä opiskelijoilta mainoksia ja vastaavia ohjelmaideoita. Ja sitten taas lähdettiin enemmän nimenomaan tämän akatemian käyttöönoton kautta liikkeelle. Eli käytiin paljon keskusteluja ja sitten käytännössä katsottiin koko ajan, että miten se homma toimii. Nimenomaan tämän akatemian potkiminen käyntiin, niin se oli meidän kauden päätavoite. Alkaa löytyä semmoinen tietty rutiini, että paperista käytäntöön toi juttuja ja kehitystä tietysti tapahtuu. Toivottavastikin tapahtuu. Henkilömäärä meidän opiskelijoista kaikkiaan ei koostu pelkästään AV-mediaopiskelijoista. Meillä on yhteisöviestinnän opiskelijoita, toimittajina, verkkomediaopiskelijoita, tämän julkaisualustan ja tämän julkaisutekniikan toteuttajina, graafisen suunnitteluopiskelijoita, jotka tekevät tätä printtisuunnittelua ja muuta graafista suunnittelua, plus meidän vaihto-opiskelijat on integroitu mukaan. Teoriassa saatiin hyvää pohjaa kyllä oppitunnilta, mutta käytännössä se oli harjoiteltava ja siitä tämä idea sitten lähtikin, että periaatteessa vanhemmat opiskelijat näyttäisi aina nuoremmille, että miten kenttätyö hoitui. Tässä nyt luonnostellaan vähän tuommoista grafiikkaa sitten seuraavaa lähetystä varten. Mä oon editoinut, mä oon tällä hetkellä tekemässä vähän sellaisia klippejä, mitkä on sellaisia flashbackkejä, niin mä nopeuttelen näitä. Toimittajakaan käydään ihan vaan näitä kysymyksiä läpi, että saadaan sitten taas leikkaajalle listaa vähän. Tästä on tämä puolituntinen, mistä kuitenkin 5 minuuttia tässä vaan saada. Käytiin Finnish Metal Expo-tapahtumassa haastattelemassa metallibändeitä ja sitten koostettiin siitä sellainen reilun puolen tunnin pätkä. Tässä käsitellään tämän kuvausvaiheessa taltioitua elementaa ja lisätään sitten rakennuksessa tehdään
ajankohtaisasiaohjelmaa populaari- ja nuorisokulttuurin ajankohtaisista aiheista. Ammattilaisen näkökulmasta voi ihmetellä, että mihin tuloksiin pääsee. Tervetuloa vieraat tähän Medusa TV:n joka viikkoisen palautetilaisuuteen. Se oli jotenkin semmoinen se ei pystynyt oikein käsittämään tällaisia asioita, että voidaan editissä tehdä jotain. Pyöritettiin niitä hommia siellä tehdessä sitten, että jokainen pääsi tekemään kaikenlaista hommaa, kuvaamaan ja valaisee. Ensimmäiseksi ihan kiittää studioryhmää ja juontajia. He selviytyivät tässä tilanteessa hyvin. Jos ajatellaan vaikka Yleisradion suoraa tuotantoa, kyllä tämä on hyvä suoritus.